Hei, meillä on suunnitelma. Se on hieno suunnitelma. Me ajateltiin, että täälläkin voisi pitää semmoista katuparty. Mutta se olisi kiva, jos siinä olisi enemmän meitä. Niin mä ajateltiin, että me tultais tänne ja näytettäis teille, millainen voi olla semmonen katuparty. Ja sitten jos te olette sitä mieltä, että tää on hauskaa ja voi tulla mukaan, niin sitten voitte... Mitä? Ei se ole kovin vakavaa. Ei vakavaa. Mutta sitä voi tehdä myös otsarypyssä ja tuskan hikiotsalla, jos haluaa. Koska monet haluaa, mä tiedän sen. Eikä me haluta sulkea pois semmosia, jotka on sitä mieltä, että pitää kärsiä, jotta voi olla kivaa. Se on ok. Niin, ja se piti sanoa vielä, että kaikki ei halua laittaa nenää päähän tai korvaan, eikä näitä vaatteita. Useimmat haluaa täällä laittaa vaatteet päälle, mutta just meidän pukeutumismaku ei ole kaikkien mieleen. Niin, se on totta. Ei ole. Mutta juttu on siinä, että meidän niin katuparty, siinä voi tulla mukaan, vaikkei haluaisi. Niin, tätä. Niin, että kaikki semmoiset, jotka vaikka tykkää kuvata, tuo herra tykkää kuvata, ainakin näin, ja näin monia muitakin täällä, jotka... Niin, on dosentteja ja kaikki, niin, ja monet joko täällä, joko peilaa itseään tai kuvaa meitä, niin semmoiset, jotka haluaa kuvata, tai kirjoittaa, tai piirtää, tai laulaa, tai tehdä verkkoratkaisuja, niin kuin hämähäkin tai jotain, niin kaikki semmoiset voi tulla mukaan kanssa, niin voidaan tehdä hirveä kivoja juttuja yhdessä ehkä. Pitikö tehdä?